behansige eigenlijk. Gewoon een behansige. Missään vielä, koska me ollaan täällä. Tuosta pitäisi lähteä. Perässä on kuitenkin. Joo. Kennättäis joukkoille. Tää on jo etuajat paljon, koska se on siis yhteen asemalla niin törkinen puolustus. Niin se on niin kiva, jos sinne tullaan tän nopeammin.
teetetty Saimaan kanavan sijoittaminen. Mikä tämä rajoitus? Mä en muista mitä se on. 50 suuri on. Olisi hyvin noloa. Thank you.
vai, pyöri, toinen pyöri. Eli kolmas kohta pyöri. Niin. Ja tuolla on taas sellainen, kun pyöri. Joo. Silloin se olisi joo, pitää läpi. Tarkoitus pysähtyä ei milloin mikään kiire mihinkään. Pitäis pysähtymättä päästä menee. Onko siinä laituria, missä pääsee jalottelemaan vai on? Kyllä. No ainakin pitäis. 2109 ero on lähtenyt jo edestä pois etuajassa. Ja perässä tulee vitonen. Ja me olemme etuajassa.
Siellä tuolla on turhateipitön teeveri. Ah. Et jos jotakuta kiinnostaa kuvata, semmonen tossa on. Mitä toi? Tekniikka tuottaa välillä yllätyksiä. Ruotsissahan... Onko tuo hiertämismerkki? Sehän on äärestä harvinnut. Niin Ruotsissahan kuulutukset ovat pohjoisessa ruotsiksi ja englanniksi. Siis Malmeran avalla. Ja sinne... Viime vuonna oltiin liikkeellä sillä Expressionin syvänä juhlaikunnalla. Niin sitten hän se yritti sitten ongelma englanniksi joitakin näitä siihen junaan liittyviä kuulutuksia. Mutta niitähän ei ole kaikkia olemassa, jotka ei loppuun ole joku hintannut. Siellähän Suomessahan on kaikki erittäin fraaseja. Siellähän se tietokone tuottaa näiden syntetasojen syntetin sattuneet. Ja sitten se yritti lausua seitoon englanniksi.
pitää tehdä. Joo. Mutta kyllä sitäkin on, sitä on ajettu. Joo. Ainakin muutama raa täältä on muuta. Siinä saattaa justiin ennen
ennen sitä yhdistymistä olla. Joo. Olla. Mä en muista ihan varmuudella. Veikkaisin, että on. Se on, kun mä oon niitä innostunut noista tunneleista. Joo. Mä olen niitä käynyt useampaan kertaan läpi niitä tunnelia kilometriä. Niin jotenkin kuulostaa totuutta, että siellä on joku lähelle 13 tai sitten yli oleva kilometri ennen Jyväskylää.
Mm-hmm.